Moi vaan kaikille ja tervetuloa nyt siihen kysymyksiin vastailuvideoon, minkä mä lupasin tehdä tuossa edellisessä. Te laitoitte ihan kivasti mulle kysymyksiä ja oikeastaan kaikki oli ihan tismalleen samoista asioista, niin mä oon tänne koonnut puhelimeen nyt ne mun tällaiset pääpointit, mitä mä seuraan tässä. Eli ehdottomasti isoimmat kysymykset oli, missä mä oon ollut tämän ajan, miten mulla menee ja minkä takia me Harrin kanssa muutettiin erilleen, että ne on tämän videon nyt nämä isot kysymykset, mihinkä mä vastaan. Tämän videon tekeminen vähän venähti mulla, koska mä tulin tosi kipeäksi, mulla ei vieläkään ääni ihan toimi. 9. päivä, kun mä oon flunssassa ja ei tunnu lähtevä nyt millään tää äänen painuminen. Mutta mä yritän parhaani, mulla on täällä iso pullo vettä, että kun mun ääni meinaa kadota, niin mä voin sitä virkistää. Tää on vähän hassua ehkä puhua tälleen isolle yleisölle. Mä en välttämättä mene mitenkään hirveän yksityiskohtaisuuksiin, koska mä en yleisestikään tykkää puhua siitä, että mitä mä voin. Tai että ne on mulle sellaisia... Mä en osaa puhua itsestäni sillä tavalla, että mieluummin kuuntelen sitten muita. Eli mä voin tällä hetkellä ihan hyvin. Mä oon löytänyt elämääni sellaisia juttuja, mistä mä saan energiaa ja mitkä auttaa mua jaksamaan. Ja en oo enää niin ahistunut, kun olin vaikka viime talvena, kun en jaksanut enää tehdä videoita, mikä on myös syy, miksi en tehnyt videoita. Mulla on itselläni siis joskus menneisyydessä diagnosoitu vakava masennus. Ja mä en koe olevani silleen masentunut tällä hetkellä. Tai en oo kokenut missään tässä tällä ajalla, että mä olisin silleen vakavasti masentunut. Mä uskon, että kun mulla on se siellä taustalla, välillä mä oon väsynyt, niin kuin tosi väsynyt, ihan ilman mitään syytä. Mulla on ollut vähän sellaista, että mä pystyn hoitamaan kaikki mun velvollisuudet, mun niin kuin työt, mun kodin ja tärkeimmät ihmissuhteet. Ja sit se on tavallaan, niin kuin, siinä on kaikki, mitä mä oon välillä niin kuin jaksanut tehdä. Tällä hetkellä mä jaksan enemmän. Mikä on hyvä juttu. Niin, sitä ei moni tiedä tuota asiaa. Nyt sen tietää kaikki. Mitähän mä tosta jatkasin? Nyt on löytänyt tässä syksyllä vähän semmosia kadonneita. Tai no eihän se vielä ole syksy, herranjumala. Nyt on niinku syyskuun alku. Ei ole vielä syksy. Kesällä löysin sellaisia kadonneita kipinöitä elämästä. On alkanut taas urheilemaan enemmän. On alkanut käymään salilla ja itse asiassa ilmoittauduin joogaan, mikä alkaa tuossa syyskuussa täällä Varkaudessa. Mä oon joskus käynyt joogassa ja mä oon joskus käynyt myös tämmöisissä ryhmäjumpissa. Jossain vaiheessa mun elämää mä aloin pelätä niitä hirveästi, että mä mieluummin treenaan yksin, kun menen niin kuin nolaamaan itseni muiden ihmisten eteen. Mikä ei edes oo sitä, että kun sä menet ryhmäliikkumaan, että eihän siellä ihmiset sua arvostele, mutta se on vaan joku semmonen juttu, mikä on jäänyt, niin nyt mä aloitan sen tavallaan senkin uudestaan, että menen siihen joogaan. Mä oon oikeesti niin kuin jäykin ja vähiten venyvä ihminen, niin kuin oma ikäiseni, ketä mä oon ikinä tavannut, niin jospa se auttais mua sitten siinä. Mut mä syytän mun pitkiä jalkoja, että mä en yllä mun varpaisiin niin kuin mistään asennosta, että jos mulla on jalat suorana, niin mä syytän sitä. Avataas vähän ääntä. Eli toi nyt varmaan vastasi siihen, että miten mä voin nyt, ja se myös avasi sitä, että minkä takia mä en tehnyt videoita vähän aikaan. Yksi syy kanssa, minkä takia videoiden tekeminen muuttui jossain vaiheessa vaikeammaksi ja vaikeammaksi, että ne ihmiset, ketkä on mua seurannut sieltä aika alusta asti, niin aluksi mä tein tosi paljon videoita ja hirveellä innolla ja mulla oli tosi paljon ideoita. Ja niitä niinku tuli paljon ja tavallaan, että idea, no niin teen sen videon, julkaisen ja sit se oli siistiä. Sitä vaan niinku ei niinku miettinyt enempää. Ja sit jossain vaiheessa musta tuntui, että mä olin julkisuuteen kertonut itsestäni niin paljon asioita, että mulla tuli tavallaan se henkilökohtainen raja vastaan, että minkä verran mä haluan jakaa itsestäni kaikille. Että musta tuntuu, että mä en niinku halua jakaa
enempää. Tai niinku haluan, mutta en uskalla. Ja sit mä mietin, että mitkä kaikki asiat kuuluu kaikille, mitkä asiat kuuluu vaan mulle. Ja sit kun mulla oli sellaisia ongelmia esimerkiksi sen jaksamisen kanssa, ja mä en halunnut myöntää sitä ensinnäkään ääneen, saati kertoa kaikille, niin sit olisi tuntunut tosi feikiltä istua kameran eessä ja sitten hymyillä ja olla sillä, kaikki on ihanaa ja sateenkaaria ja yhtä hymyä ja näin. Ilmapiiri on vähän silleen muuttunut videoissa, ihmisissä, keitä mä seuraan, YouTubessa ja muutenkin kaikissa sosiaalisissa medioissa, että koko ajan enemmän ja enemmän puhutaan jaksamisesta ja hyvinvoinnista ja ihmiset, semmoiset vlogkaavat ihmiset on tavallaan tajunneet, muutkin saaneet semmoisen aha-elämyksen, että hei, että mähän voin näyttää kaikki puolet mun elämästä siellä mun blogissa, koska se on niinku aitoa ja se on totta ja ei kukaan oo aina iloinen ja aina onnellinen ja aina hymyile. Ehkä semmosenkin tajuminen on sitten saanut sitä kipinää tähän videoiden tekemiseen uudestaan. No sitten tämä mystinen parisuhde, niin kun draama. Miksi tätä voi sanoa? Ei se draama oo. Miksi me Harrinkaan muutettiin erilleen? Se on jotenkin... Siinä on niin monta syytä. Ja se joillekin tuli tosi isona yllätyksenä, koska me ei olla sellaisia ihmisiä, että me julkisesti puhuttais niin kuin meidän ongelmista. Että kaikki tietäis tavallaan, mitä meillä on. Ja kaikilla parisuhteilla on ongelmia. Mä sanoin, että ne ihmiset, ketkä on parisuhteessa, ketkä sanoo, että niillä on ongelmia, niin niillä on varmaan kaikista isommat ongelmat siellä niin kuin kotona. Mutta se, mikä tuli siinä niin kuin siksi... Mutta mikä tuli siinä ongelmaksi oli, että mä työskentelen pääosin iltaisin ja Harri työskentelee päivisin, niin meillä meni aikataulut tosi pahasti ristiin, että jos se halusi tehdä töitä meillä kotona, niin mä tavallaan menetin kaiken sen mun vapaa-ajan, mikä mulla olisi ollut, kun mun piti väistää siellä meidän yhteisessä kodissa niitä työjuttuja. Ja me kuitenkin asuttiin 4 vuotta yhdessä ja se toimi jonkun aikaa ja sitten jossain vaiheessa, kun sitä yhteistä aikaa ei ollut ja mulla ei ollut omaa aikaa oikeastaan, oli liian erillistä, että en tiedä. Koittakaa siitä vetää semmonen punainen lanka. Niin, se oli varmaan se isoin syy. Että nyt on paljon parempi, että meillä on omat ne, mitä me tehdään työjuttuja työajalla. Sitten meillä on omat vapaa-ajat. Ei tarvi olla toisesta riippuvainen, että onko toinen nyt, että voisiko se toinen nyt lähteä jonnekin, että saa olla yksin tai näin. Ja sitten meillä on se oma yhteinen aika sitten erillään, että se, ne on niinku kaikki eritelty ja se on toiminut niinku tosi hyvin nytten. Jonkun verran tuli aina jatkuvia kysymyksiä kodasta. Kyllä se koda on nyt mun koira. En mä sitä ole takaisin antamassa. Terveisiä vaan. Terveisiä vaan se mun entiset äidille. Mutta ei ole saamassa takaisin. Jos se yrittää, niin sitten me paetaan maasta. Sitten tuli tällainen kysymys. Olenko enemmän introvertti vai ekstrovertti? Niin mä sanoisin, että mä oon enemmän ekstrovertti ihminen. Elikkä mä kuljen tuolla kaduilla ja sit mä adoptoin itselleni introvertteja ystäviä. Mutta mulla on myös semmosia introverttien persoonallisuusominaisuuksia, elikkä tykkään omasta rauhasta ja näin, mutta kuitenkin se mun pää minä ja pää sellainen voima, mikä mussa on, niin on sellainen ulospäin suuntautunut ja ihmishakuinen ja tarviin ihmiskontaktia, ihmisiä, keiden kanssa jutella ja niin kun, kosketusta ja kaikkea, että mulla on, niin kun, on niitä niin kun onkia siellä meressä ja siellä on ihmisiä siellä toisessa päässä. No niin, nyt viimeinen kysymys. Mulla nimittäin välkyttää punaista tuo lakko. Elikkä kysymys on, että millaista on asua Varkaudessa? Mun mielestä Varkaudessa on ihan kiva asua. Mulle on ihan sama, missä mä asun, kunhan mulla on siellä jotain elämää. Mä oon tottunut asumaan täällä ja mä en oikeastaan tällä hetkellä ainakaan kaipaa mitään isompaa kaupunkia, kun hirveän usein kuulee, että esimerkiksi Varkaudessa ihmiset haluaa ison kaupunkiin, niin
täällä koko ajan on alkanut olla enemmän ja enemmän juttuja ja enemmän asioita, mitä voi tehdä, niin tää tavallaan, tää kaupunki on parantunut huomattavasti tässä 4 vuoden aikana, mitä mä oon täällä nyt asunut. Niin mä kyllä tykkään olla täällä. En tiedä, koska olen lähdössä vai lähdenkö sitten koskaan. Mulla loppuu ääni, mulla pettää kunto varmaan ja jättäkää alle vaikka videotoiveita, niin mitä toivoisitte tältä kanavalta nyt, kun tää kanava on elossa. Uhuu! Ja kiitos tosi paljon kysymyksistä, kiitos jos jaksoit katsoa videon ja nähdään seuraavalla videolla. Moi moi!